kansalaiset. Itsenäisessä Suomessa on surullisia ihmiskohtaloita, mutta harvemmin kuitenkaan iloisia tapahtumia. 1,5 vuotta sitten kävimme tapaamassa erästä elämän kaltoin kohtelemaa henkilöä, Einari Keski-Pörhölä. On syytä palauttaa mieliin, mitä hänelle kuuluu tänään. Tuolloinhan Einari Keski-Pörhölä, veteliläinen veteraani, kertoi meille julmista elämän kohtaloistaan. Tuolloin myöskin Einari Keski-Pörhölä, kuten varmaan muistatte, lahjoitin teille. En minä muista siitä mitään, mutta en minä varsinaisesti lähettäisiin vaiheessa valittamaan, mutta te kyrsihän se, kun on niin lyhyt muisti, mutta se johtuu siitä, kun mulla on veri kiertänyt. Mulla on ollut syvän pysäyksessä nyt reilun 1,5 vuotta. Juhannuksena meni Kokkova katsellessa, teki tiltin. Mutta en minä valita, mutta kyrsihän se ja kylmä on välinen. Kun soitin teille muutama päivä sitten tiedustellakseni, voisimmeko kenties tulla ryhminemme häiritsemään teidän ankeaa arkeanne, niin te valititte sitä, että tuon edellisen tapaamisemme jälkeen mitään teidän hyväksenne ei olla kunnan taholta tehty. Minä henkilökohtaisesti suurin uhrauksin lahjoitin teille tuon supipäähineen. Sitä ei teillä enää ole. Onko kunta sen teiltä vohkinut? Eikös mitään kunta sitä vienyt. Nimittäin sinä kävi sillä lailla, että minä kun pääsin kotiin ja panin sen hatuhyllyyn, niin se otti ajon. Siinä oli sen verran elämätä, että se tempasi jäniksen siitä liiterin takkeen ja se ajoi niin 3 kuukautta yhteen soittoon sitä jänistä. Ja mulla on paukku ja pyssy, mä sanon lopetettu vaan sitä jänistä, niin tällä lailla siinä kävi. Ja sitten minä siinä tietysti etin sitä hattua ja läksin yhteen maalaisteloon sitten kysymään yhdeltä isännältä, että ootteko nähnyt minun hattua, niin hän sanoi, että kyllä se on tässä vilahellu ja tarjosi minulle kahvit siinä sitten ihme kyllä. Niin se tuli se koira minun jäljestä tai se teidän hattu helvata soikkua, niin tuli siihen ja siinä oli kissa sitten siinä eteisessä, niin se purasi sitä kissaa, se pani sen poikki. Niin se emäntä tietysti kauhistui siinä ja minä sanoin, että no se on tuo kertu hattu, niin se on tuollainen hötälle. Että se lotastuu teidän kissa, niin siitä ei ole enää pito kissaksi. Mutta ei se emäntäkään valittanut, mutta kyrsihän sitä varmasti. Niin, ja sen jälkeen tuosta supipäähineestä ei ole kuulunut mitään. No eihän siinä ole mitään kuin, että ehkä sitten virta loppuna tuli metsä, niin luulisin. En valita, mutta että kyrsihän se, kun hyvä hattu juoksee pitkin kankasta. No niin, tällaista kuuluu tänään Einari Keski-Pörhölälle, miehelle, joka ei valita, vaikka kenties syytä pieneen kritiikkiin elämän suhteen olisi. Einari Keski-Pörhölä, tämän tapaamisen kunniaksi haluan muistaa teitä, vanhaa rintamasuvereenia, pienellä lahjoituksella. Tässä on teille Vetelin kunnassa keräyksen turvin pumpattava vaateripustin. Kato. Jos vaan olette ystävällinen ja otatte tämän vastaan, sinne laitetaan ilmaa sisälle ja siihen takki roikkumaan. Tämä on vähän huono juttu, kun minä korkeushypyssä, niin minun tähän niin keuhkot jäi sinne hyppipaikalle, niin minä en kyllä pysty tätä puhaltamaan. Mutta en valita, mutta kyrsihän se, mutta pannaan vetoseen paikkaan. Kiitos vaan kerttu teille. Parempaa lykkyä teille tulevaisuudessa. On hieno mies kyllä. Kiitoksia tästä, Einari Keski-Pörhölä. Eikös mitään. Kiitoksia kansalaiset. Niin minä näin tuonne sinulle laulan kuin omalle kullalleni. Hieno mies tuo kerttu.